Orens mörmelit, Toni ja Teemu tankkaa, seti pizzaa. Päälle otetaan näköjään lonkkua, lonksua. Pepsiä. Muumia. Teemu on karhua. Miksi Teemusta kohvia? Se on parasta. Kyllä ne saatana vetää koko pizzan, en minä olisi jaksanut, mutta kyllä mä äsken vedin jauhelihaa sellaisen annoksen, että tärähti. Tää oli väliaikaraportti, sitten jatkuu taas toi mopomoottorin niputus. Ja kännääminen, niin. Ja mopomoottorin niputus. Se on nyt morjens.